Mikäs tää tämmönen paikka? Jahas! Morjesta! Mikä se jätkä täällä? Moro! Tää on Juuso. Tää on tämmösen retrokellarin perustaja, monien vuosien keräilijä. Tää on tämmönen mun pieni elämäntyö, mitä mä oon tänne Tampereelle Kalevaan rakentanut. Tää on läpileikkaus 80-90-luvuista, kotiviihteestä. Täällä on kaikki elokuvista, peleihin, konsoleihin, Nintendo käsipeleihin, radiojohtavan autoon, kaikki vanhat 80-luvun mikrobitit, lehdet vastaavat. Tää on paikka, missä voi nähdä, mitä tapahtui 20 vuoden aikana, kuinka paljon kotiviihteen saralla tapahtui. Miten sä oot päätynyt tälle teidän perustamaan? Mä halusin jossain kohtaa, semmosen ensimmäisen mun nuoruuden lapsuuden tietokoneen, sitten mä halusin toisen, sitten mä halusin kolmannen ja sitten niitä oli ihan hitosti. Ja sitten mä rupesin miettimään sitä, että mitä näillä tekee täällä hyllyssä. Että miksi nämä täällä on. Nämä on tehty niin kuin nautittaviksi, pelattaviksi nämä koneet. Pikkuhiljaa se lähti sit siitä, että tehdään se tosi kunnolla se. Että kerätään sitten niin kuin mahtava setti, mistä muutkin voi nauttia kuin minä pelkästään.